lauantaina, 1. huhtikuuta. Helsingin Deos Muay Thai -salilla Leveli Fight Night tekee kauan odotetun paluun. Uudistetussa konseptissa Levelin katsojat pääsevät paikan päälle seuraamaan tapahtumaa. 7 urheaa soturia ovat vastanneet kutsuun, ja he ottavat toisistaan mittaa avoimen sarjan nyrkkeilyturnauksessa. Oho, mitä miehiä. Kuka heistä taistelee tiensä turnauksen voittoon ja kuittaa itselleen 1000 euron palkintopotin sekä ikuisen sankarin maineen? No kehään astuu myös kohutut otteluparit. Kryptomiljonääri ja Helsingin kaupungin varavaltuutettu Niko Junnu Giansanti ottelee Soldiers of Odinin presidenttiä, katujen kuningasta Mika Rantaa vastaan. Giansanti väittää, että Rannasta ei ole vastusta, johon Ranta on vastannut lupaamalla murtaa kylkiluut kovilla lyönneillä sekä lyödä lesoilijan tajuttomaksi 20 sekunnissa. Myös ensimmäisen tapahtuman sankari, somevaikuttaja, Vantaan kaupungin valtuutettu sekä Myyrmään samaaninakin tunnettu Slimmil taistelee kovatasoista naisottelijaa Viivi Hakkista vastaan. Sammuttaako taisteluprinsessa samaanin piipun? Illan kruunaa kovatasoinen ammattilais Muay Thai-ottelu, missä isketään nyrkein, potkuin, polvin ja jopa kyynärpäin, kun Sami Alkhalav astuu jo 3. kertaa levelikehään. Vastaansa hän saa todella kokeneen Jari Mustakallion Tampereelta. Kortilla nähdään myös muita huippuotteluita. Liput ennakkoon 20 eurolla tai tapahtumapaikan ovelta 30 eurolla. Tapahtumaa sponsoroi seuraavat Alfa. Nyt luulisi, että jokainen on helvetti valmis tähän tapahtumaan. April Armageddon on täällä ihan justiinsa. Kuka tulee paikan päälle katsomaan, kun kovimmat ihmiset kokoontuu koko Suomesta saman katon alle ja katsoo, että kuka on helvetti Suomen kuningas, katujen kuningas. April Armageddon.